100 metriä tuonne Viking Linelle, eli portaanpäin semifinaaleihin. Samoin semifinaaleihin 185 Markku Jalonen ja numero 104 Jyri Kuronen. Ja muut ulottu lumiukot tai lintulaudat. Lähtö 9.2 ja mukaan. 9.5 44 Janne Nuutinen, 113 Aapo Vitikainen, 28 Kari Ukkola. Sitten on lähettäjässä jälleen eloa, eli käsi koholla. Auteen liikuttaminen kädenostosta saakka. Lipun heilahdukseen on kiihdytty ehdottomasti, eli hyvä ehdottomasti on tällä hetkellä kärkipaikan alaisuudessa. Lekko Tampi on taittamassa ytimiin numerolla tuonne kärkipaikalle. Ja Saurasen autostahan tulee oikein hirveätä kauhua tuolla takalenkin puolella. Elikkä mikä sen nuri meni? 111 nuri, ruotsalaisen patso Juvan poika siellä selätti tai kyletti paremminkin tuon autonsa, kun ensimmäistä kertaa tullaan sitten Lantalle. Tai uudestaan nimellä Ringille, ei kuule rämö mitään tästä, eli 95 Tammi on tuossa kärjessä. Mulla on kuiskaa, ja tää on niin ennen, tiedättekö missä oli maailman suurin sirkus vielä 8 vuotta sitten? Tai teatteri. Se oli Suomessa, kun kuiskaaja oli silloin Moskovassa. Se on pikkusen ison areenan ollut. No niin, eli 28 numerolla Kari Ukkola, kouvolalaiskuljettaja, se on VVL. Ja päällä tarjotaan keulapaikkaa. Ja jälleen kaupungin puutarhuri näkee unettomia öitä, eli siinä sitten noita nurmikoita kyttelee. Myös jatkopaikassa on kiinni Janne Nuutinen, huutakinen kuljettaja, ensimmäisen tulojan paikalla on se kippatalon poika, joka rengaskipuja vähän siirtelee sitten tuossa ratamarikon tuntumassa. Ruotsalaisen matkateko päättyi, samoin päättyi sitten siellä tuon Fiatti kuljettajan, eli Aapo Vitikainen sai myös tarpeen. Mikä tekee uuden? Se on ihan selvä juttu. Ja muuten tekee kanssa. Jos ei iske itse kerkeä, niin setä tulee sitten siihen jelppimään. Näin ollaan sitten kamelikaarteesta viimeistä kertaa tultu ulos. Ja tosiaan tuossa kärjessä ei ole minkäänlaista hätää tällä hetkellä Ukkolalla. Eli Ukkola on ottamassa semifinaalipaikkaa. 100 metriä erottaa Ukkola ja tässä vaiheessa toisena olevan Seppo Tammen. Tuossa tuo kärkikaksikko eli Ukkola. Näin ajanut itsensä jatkopaikalle. Samoin sitten 95 numerolla. Tammi jatkaa ja kolmas jatkaja on kilpailija numero 44, Janne Nuutinen. Lähtö numero 93 ja siinä mukana gladiaattori. 28 Juhani Otto, 213 Mikko Talupa toimia. Ja seuraavat kolme kuljettajaa, jotka ajavat jatkopaikan, ne selviävät sitten kahden kierroksen kuluttua. Tällä hetkellä kolme autoa rintamassa. 28 Otto ja sitten tuonne jokinen Kauhanen. Karnaattu on siellä menossa kolmannella tilalla, eikö olekin 7-1 on toi numero. Eli värien perusteella sitten noita havaintoja. Tämä parturi, se vaan onko se laihtunut, mutta on jotenkin jompikumpa. Mä molemmat. Ahaa. Tämä on kloppipuolta niin nuoren näköinen tuossa. Elikkä tällä hetkellä ollaan sitten tuolla kamelikaarteessa. Ja kamelikaarteessa tullaan sitten kohti maakaasun kautta kohti Kanania. Elikkä Hosko, Kärkkäinen, Karnaattu, ensimmäisen putoajan paikalla vastaavasti Taponen. Neljättä sijaa, korjaa viidettä sijaa pitää hallussaan. 4-9, Hosokalle Kärkkäinen. Mitä? Onko tämä kytkimen huistoa vai mitä se mahtaa olla, mutta jotain outoa käsitykseni mukaan tuossa kalustossa on. Elikkä huittisten kulmala siirtyy sitten samoille paikoille kuin Törmän Timppa käsitykseni mukaan. Näin tulee tapahtumaan. Mistä tää savu on kotosi? Mikä palaa? Jollakin on sauna lämpiämässä. Kohta päästään porukkasauna. Arta ja telttasauna vissiin on lämpiämässä. Ei muuta, mutta minä olen nykyään tupakkalakkolaisena allerginen savulle. Kaikenlaiselle kärynne. Eli Kananin Kaarre ja Kärkkäisen Kalle ottaa tyylikkäsiin. Erittäin hyvää tuo Kallen auton alusta, eli Kalle ajaa itseään semifinaaleihin. Sitten se meihin ajaa 171. Karnaattu Hosko auki näiden kolmen takia ratamarikolle. Ja katsotaan 13. Mikko Taponen sitten jatkaa. Tekin pakko kipeetä? Ei. Muuten vaan meni nurin. Hyvä. Tää en mä tiedä, niin hyvää, mutta hieno näköistä. Ja saman tien sitten on lähtö liikkeellä tällä hetkellä. Kärkeen on menossa. Se on vaikea katsota tällä hetkellä. Mikä se on? 5-8, kuulla kyskänen.
Korve 1 numerolla, sitten Markku Vuorinen pitää hallustaa tuota paikkaa. Jussille vitase, että saa ottaa mustekalaa, mutta meinaas tulla peräntä tuolta autosta, hui! No niin, elikkä kamelikaarre odottaa ja kerrotaan kärkeä. Kykkäsen Ulla Anilan Koskinen kuljettaja on edelleen niin kärkipaikalla menossa. Jatkopaikalle 30 Markku Vuorinen väittää kuljettaja myös jatkopaikassa kiinni. Ja kolmas jatkaja 98 Matti Mäkelä, Anilan Koskinen kuljettaja. Hänelle myös tulossa jatkopaikka, mikäli sitten loppuun saakka järjestys säädyy. Mäkelä nousee Vuorisen rinnalle. Ja ensimmäisenä putoajalle kiertelee Pertti Mäenpää. Suomalaiskuljettajalta vastuajan paikalla on menossa sitten siinä Nautalainen Vessu, mikä on kyllä käsitykseni mukaan erittäin yllättävää. Yllättävä suoritus näkyy sitten tuossa Kanadin kaarteessakin. Elikkä Tom Viitanen, porvoolaiskuljettaja, ei nyt oikein tiedä, että mihinkä päin pitäisi mennä. Ja ilmeisesti ratkaisu hetken, kun tapahtuu. Aha, täytyy mennä ulos autosta. No niinhän säätökirja sanoo, että mikäli joudut keskeyttämään, niin mahdollisimman nopeasti, pikaisesti sinun on hyljättävä asemasi, eli lähdettävä pakoon. Se on vähän niin kuin ennen muinoin talvisodan. Hylättiin asemat ja lähdettiin pakoon, otettiin pitkä. Kanankaarre. Ja tästä kanankaarteen kautta Ulla Kykkänen kirjauttaa sitten jatkopaikan. Elikkä Ulla ajaa itseään semifinaaleihin. Samoin semifinaaleihin ajaa 198 Mäkelä. Ja numerolla 31 Markku Vuorinen. Lähtö 95. Ja mukana. 204 Sevo-Immonen Savonan UA-Podi. Katse suunnattuna Viking Linen takana olevaan Kopalantalameen kaarteeseen. Ja tällä hetkellä nippu on erittäin tiukka, erittäin tiukka. Matikainen tuossa Pellinen yrittää mennä tuonne kolmannelle tilalle, mutta Anilan Koskinen kuljettaja, eli Kykkänen on panemassa hanttiin, nousee tällä hetkellä sitten kolmanneksi, kolme ja pikkuisen punaista, eli edelleen siellä on Immonen ja Matikainen nousee sitten saman tien siellä kärkipaikalle, ja tuo oli kuuluvina, niin kyllä jyväskyläläisten puolelta tuo, joo, hyvähän siellä on naputella. Eli Matikainen ja vastaavasti kakkospaikalle on noussut sitten 215 Oula Kykkänen. Ja mihin se näisi kasvanille varikolle? Joo, eli Immonen heitti pyyhkeen kehään, kun vastaavasti Jukka Matilainen mäntyharjalaiskuljettaja on sitten tuossa kolmannella tilalla. Ja neljättä tilaa pitää hallustaa Sami Savolainen, jolta nousee ahdistelemaan Pellinen. Pellinen on vähän repöistä, jos Pellinen yrittää laittaa varmaan mitään tuossa Savolaisen rinnalle. Ja nyt on paha paikka. Nyt jos Savolainen vähän kääntää ratista, niin Pellistä viedään tuon litran mittaa kyllä, ja se on lähellä. Tallasi viisaasti keskimmäiselle. Eli jälleen sitten tuolla ylälenkin puolella tuo kärki, tai koko viiden auton nippu. Ja karkaamassa on sitten tuolta porukalta hiomokantainen Opelia kuljettava Marko Matikainen, joka on etenemässä vahvasti, voimakkaasti, erittäin vakuuttavasti sitten tuonne semifinaalilähtöjen puolelle yhtä selvänä, tai missään nimessä selvänä. Ja Pellinen, kun sieltä koittaa välissä tulla edes, eli tiukkaa taistelua käydään, ja kuppa viedään, menee pinnaa, 316 vaakatasossa. Elikkä Matikainen ajaa itsensä semifinaaleihin, samoin Kykkänen ja numerolla 77 Jukka Matilainen. Elikkä Matikainen ja Matilainen, siinä olikin sitten kovin räysettä liput alas. Ja katsotaan, miten tuo ennustus pitää paikkaansa. Sumppi heilahtaa ja saakka just tuo katsikko, joita ennustelin. Tuossa Päiskille tehdään sitten tilaan, eli Päiskillä on paha paikka. Päiskillä pääsee sieltä muistantava Lampinen on viimeisenä, elikkä Sanna. Ja sitten 7-8 numerolla Pasi Pellinen on kakkosena, Väisänen kolmantena, Virtanen neljäntenä, 20 Räikkö. Tuleeko Väiski? Tulee, Väiski on vielä pelissä. Elikkä Sanna Räikkönen on tuo kaksikko, jotka ovat sitten menossa jatkopaikoille. Ja tietääköhän Väiski muuten tilannetta tässä vaiheessa? Sitä se vielä puhuttu, Väiski kurvaisi varikolle. On nimittäin semmosiakin. En muista, oliko se viime vuonna äitienpäivä ajoissa saattuivat kuinka, niin kaveri keula paikalta, kun ajettiin kolmeen kierrosta, niin hirmuinen keula oli, niin väänsi tyylikkäästi rataa, mutta varikosta tähän varikkopalle vilkutteli ihmisille ja katsoi, jumalauta, muut menee vielä. Oli kaksi kierrosta vasta ajettu, eli tälle ei vetänyt ruutulipulle saakka ja veikkaisin kyllä, että siinä asiassa myös keskusteltiin. Muistan miehen nimenkin, mutta en uskalla sanoa. Siitä joskus nimittäin keskusteltu siitä asiasta.
Et kyllähän tilanne on se, että ruutulipulle saakka mennään aina, vaikka sitten laskettaisiin 15 kierrosta. Siinä vaiheessa, kun ruutulippu heiluu, niin se on varmaa, että sitten on niinku homma ohi. Elikkä Timo Sanna ja tässä vaiheessa Jari Räikkönen ovat Jokkamelkaarteen ohittaneena maakaasun sikaanien kautta Kananille. Siitä sitten painotalosta Vikingille ja Kouvolan Romien kaarteen jälkeen Varikolle. Eli jatkopaikat kirjataan lähdöstä Timo Sannalle, numero 20 ajaneelle Jari Räikköselle. Ja kyllä se vaan sitten Väisäsen Anterokin sieltä tarvitaan jatkopaikkaa ajatellen ja katsotaan, onko siinä mitään muuta. Ja sitten jos on vähän jäitä, niin pankaa sitä väiskihattuun. Elikkä myös jatkopaikkaa tästä lähdöstä. 150 Antero Väisänen, Kotkan urheiluautoilija Fordillaan. Lähtö 9-7, eli 4 kappaletta näitä välierä lähtöjä on sitten jäljellä. Ja mukana 8-8 Joni Tähtinen, Heino Anua, Volvo. 5-2. Tähtinen, Lahtinen, Pilli Sihvola, Avikainen, Mäkinen ja Riekkinen. Väiski hei, pojat töihin. Kiitos sokerista. Ja Mäkinen hakee pakkaa ulkokautta. Ja Mäkinen esittelee kaksi vaihtoehtoa. Mäkinen taittaa neljäntenä tuonne edelle ylälenkille. Elikkä Lahtinen, 88 Tähtinen, Pilli Sihvola kolmantena. 2-3-3 korjataan sen verran, elikkä Erkki Mäkinen oli neljänä tilalla. Eli ensimmäisen putoajan paikalla. Se painettiin tuonne Euromaster-kaarteen kautta ylälenkille. Ja tilanne on pysynyt muuttumattomana kärki nelikon kohdalla. Tässä on vitosen numero, saadaan sekin sieltä. Elikkä olisiko se sitten mahdollisesti 197, Avikaisen Jussi. Ja perään pitää sitten Tero Riekkinen, haminalaiskuljettaja. Kun ensimmäistä kertaa ollaan sitten ohitettuna tuo Kamelkaarre. Ja koko viisikko pysynyt täysin muuttumattomassa järjestyksessä. Jaha, ja Lammisen Jussi kävelee siinä tohtorille. Käy näyttämässä kaadon jälkeen pikkuisen virranjakajaa ja muuta, että onko tullut niinku pipiä. Tuohan nyt keskustellaan lähtiä, että näin kerrotaan kavereen. Viimeinen kierros on tässä vaiheessa. Edelleen sitten tuo kolmikko on muuttumattomana, eli jatkoon menijät ovat ykkönen, kakkonen ja kolmonen. Ensimmäinen putoaja on sitten edelleen Mäkisen Erkki, ja Erkki täytyy nyt sitten ratkaisua lähteä tekemään viimeisellä kierroksella. Ei muuta kuin teleringiin miljoonaa ja Pilli Sihvola sitä ulkoa vaan pakkaa. Käsi nyt luukku kiinni sisälle, kun Pilli Sihvola tietää radan. Pistää itse luukun kiinni ja sillä selvä. Eli Lahtisen Pertti. Konenosturit Volkkari ja Hyvinkään UA. Tähtinä edelleen kakkosena. Pilli Sihvola kolmantena ja ratkaiseva viimeinen alkoholille. Mäkisellä siinä rikkä, niin todella paljon eroa tuohon Pilli Sihvolaan. Viimeistä kertaa Kanan kaarteessa. Lahtinen ottaa jatkopaikan, samoin Tähtinen ja Pilli Sihvola. Ja Mäkinen tulee putoamaan, samoin putoaa 197 Avikainen. Oho, ja nurin menee. Voltti ja täydet kaksi. Ja siinä oli muuten kaveri ajan tasalla, kun meni viimeistä kertaa ympäri, niin käsi kävi jo päävirtakatkaisijalla. Eli ennen kuin auto oli nurin kokonaan, niin virrat oli jo pois. Se oli sitten ainakin kolmas jo tässä samaisessa paikassa. Siinä sitä nyt onkin vähän ihmettelemistä, että miten se nyt tollee. Että tämmönen tapaus tällä kertaa. Jälleen on turvavarustelut niin kuin pitääkin, eli mitään hätäähän siellä kuskilla ei ole. Ja Askola siirtää autoa sitten tuonne varikkopolulle ja mies tietää sääntökirjan mukaan kävele lääkärillä. Siellä on muuten vähän jono, Lamminen on myös tarkastuksessa. Elikkä seuraava lähtö 9-8. Kari Häsä, Kari Kauppinen, J.P. Mattila, Markku Koirikivi, Pertti Rientala ja Mikko Seppälän kysymyksessä lähtö numero 9-8. Edelleen kaksi kierrosta, ykkönen, kakkonen ja kolmonen jatkaa. Kuitiko kävi tohtorilla, sen saa vähennyksiin. Hyvä. Sitten ollaan liikkeellä Häsää ja toista laidosta tulee Seppälän ja J.P. Mattila välissä. Nyt on ja siellä mennään kahdella pyörällä 181 numerolla. Kari Kauppinen vetelee pitkää siivua. Hätä on kakkosena, kolmantena Koivikivi 75 numerolla taitetaan. Ja kyllä siinä vaan porukka pikkuhiljaa harvenee. Siinä on sitten tommonen oikein pariskunta kävelee. Vanha herra Paavilainen ja Lähteenmäen Alma. Joo.
Kattokaa ystäviä. Niin, siellä vaan kävi, että Tatsukin joutui kaivamaan jakkaran esille, kun tuo kisa päättyi tuon valitettavasti tuonne ylälenkin puolelle. Elikkä kärki etenee sen sijaan sitten edelleen kamelkaarteen kautta tänne alalenkin puolelle. Ja J.P. Mattila tosiaan kolminkertainen henkilökohtainen Suomen mestari kerran. Suomen mestaruus myös sitten Tiinan puolella on kärkipaikalla. Kaksi peräkkäistä voittoa sitten Syysynlaaksessa. Hätä yhtä kerran taistelevat vahvasti voimakkaasti sitten Rintala. Ja mitä tekee tämä 8-numerolla Kari Kauppinen kautta? Moottori kyllä kulkee, kiertää erittäin hyvin. Sitten on yhdessä voimassa. Sillä keltaiset tiput liehuvat, eli tuolla ylälenkillä sitten tuota ohitusta päästään jälleen yrittämään. Teleringi ja teleringikaari ohitettuna, kärki kaksikko menossa ihan omille teilleen. Sen sijaan sitten edelleen ensimmäinen putoaja on Kari Kauppinen, haminalaiskuljettaja tuolla silitumma Oopperillaan. On aivan tuossa, että on toi nyt sitten 85 ollut tuo kolmas, eli Petri Rintala raumalaiskuljettaja on edelleen jatkopaikassa kiinni, kun ulkokautta lähtee sitten Kari Kauppinen yrittämään ratkaisua. Kärjessähän tullaan ja varmistellaan. J.P. vähän polkaisee tuolta pääsuoralla. Eli Mattila jatkaa, hätä jatkaa. Ja nyt sitä tarjottiin sitä 81 reikää, mutta miten piirtää ulkokautta tuo Oppri? Todella, todella hyvin kuljettaja tuo homma hoitelee. Eli Kari Kauppinen sitten viina metreillä ajaa itsensä jo. Näin lähtee Ville Aatinen lähtee todella. Näkyy nappipaidasta. Kati sisältä, kautta. Ja ulkoa 236 lehikoinen. Ja mylläri painaa tässä vaiheessa sitten kolmannella tilalla tuolla Alman Toyotalla tuolle ylälenkille mentäessä. Ja siinä meinattiin sitten vähän Euromaster-kaarteessa oikassa, mutta todettiin, että liian tankka männit oli edessä, että päättyy oikein menemään ja joutui vetämään niin kuin hommat takaisin, eli kärjessä Jaatinen, Lehikoinen kakkosena, Mylläri kolmantena, Raunio neljäntenä, numero 85 tilaa pitää hallussaan Sami Haukka. Alma, älä pure sormees, me tekee kipeetä, kato kun ajetaan kilpaa vielä. Ja saman tien sitten maakaapukaarteiden kautta Kanonille, ja tällä hetkellä Jaatisen Tero on aloittamassa toista ratakirjasta. Myllärille tarjotaan se sitten kakkostilaa. Ja tilanne on kyllä tiukan näköinen. Raunio nousee sinne Myllärin rinnalle. Ja samaan tietysti ohjaa menetään Myllärin sitten vipuuteen. Se on siinä ja siinä tiukkaa taistelua käydään. Ja Lehikoinen joutuu antamaan periksi kyllä Myllärin pelimies mikä pelimies. Ja sitten on tämä herra, joka yritti tarkasta rukkeella toista tuolla. Eli tämä Ampo Eronen yritti mennä tuossa Euromasterin karan jälkeen suoraan leikata tuon mutkan vähän loijemmaksi. Ja sitten toi mutkakin on hänen mielestään vääränmallinen. Voi hyvänen aika kuitenkin, eli Askolalla on töitä taas siellä, mies vetää edes takaisin tuossa pitkää siivua. Jaatinen, Raunio, Mylläri tällä hetkellä ovat nuo jatkajat ja ratkaisuja tehdään viimeisillä metreillä. Sitten Lehikoinen vetää samelkaarteessa leveäksi oppelista pois, eli sanottavana on vielä tässä vaiheessa Haukan Samilla. Kyllä Jaatinen on ottamassa kotkalaiskuljettaja sitten jatkopaikkaa. Noin, homma taipuu hienosti. Jaatinen jatkaa, 74 numerolla Raunio jatkaa. Ja 70 numerolla Mylläri jatkaa ja Alma tuulettaa. Sen verran Alma voi sanoa tuosta sun Toyotasta, että sanoo pojille, että tekevät semmoisen koneen, ettei tarvitse potkia kytkimellä vauhtia. Sanollaan patilla. Laidasta lähtee Siivola hetken aikaa, sitten tulee Urrila ja Pommalainen. Ja Lindström sitten mennä kaarteeseen. Pommalainen on paha paikka nyt, todella paha paikka. Elikkä Urrila ottaa ja Pommalainen menee minä Kaalikalle pujahtaa välistä. Ja vitonen, elikkä siellä on sitten Vainikan Timppa ja perään lähtee sitten hyryläläiskuljettaja, eli Laineen Pekka. Harmittava juttu kyllä Kovalaisen Jussin kannalta, eli Jussi meni hyvissä asemissa tuonne kaarteeseen, mutta rauhallinen nuorukainen pistää ovenkin ja totesi, että on pelin henki. Mitä siinä suotta irtopulttaja ottamaan? Urrila menee tosiaan mahtavasti. Ja Kaalikalle Lindström hyötyi tosiaan tuosta sumpusta. Kalle oli vähän pahassa asemassa, kun taitettiin tuonne Kovalaislomien kaarteeseen, mutta sitten toi muu pakka veteli leveäksi lähinnä Laine ja Siivola Jussi. Ja samassa nipussa oli Kovalainen, niin siinä sitten
tarjottiin Lindströmin kaalikalalle paikkaa ja Kalle kyllä yleensä reijät käyttää hyväksi ja sen verran hammaslääkärin vika on hänessä. Uudella nauta rakottaa välillä. Ja Lindströmin käyttää radan pihdylleen, joka kohdan tarkkaan edelleen vaihdita pitkaan kiinni. Tuolla EM-overveveellä on jatkopaikassa. Ensimmäisen putoutu, että mä en omaa eräänlaisen Suomen ennätyksen nimenomaan nuorten luokan puolella. Tuona aikana, kun Kari ajoi nuorten luokassa, hän ajoi noin 30 voittoa. Ja se on kyllä todella paljon. Eikä tuo oikein pirummin näytä huonommin menemään tuossa yleisen luokan puolellakaan kuin Urilla homma. Taitaa olla vähän niin kuin illotiini toimi, että käy joka tautiin. Elikkä lähdetään pyytään pikkuisen pikkuisen kattelemaan. 4-7 numerolla Saalikalle Lindström jatkaa. Ja kovolalaisittain väriä antaa sitten jatkopaikan muodossa myös numerolla 5. Ja on Timo Vainikka Kovolan UAE Power Polkkarilla. Siivolla putoaa. Ja samoin sitten tosiaan muut veijarit, joita tuossa äsken nimittiin. No niin, sitten on kaikki valmista. Eli nyt rupeaa sitten olemaan vanha sanonta paikallaan. Sota on julmaa ja ratsuväki raakaa. Kun ensimmäinen semilähtö. 95 portaapaa on pahassa paikassa. Ja siellä haetaan sitten tähtinen painaa keulalle ja portaapaa leikkaa suoraan siitä. Tähtinen vetää pitkäksi. Sanna seuraa tässä vaiheessa. Seppo Tammi on kolmannella tilalla. Ja 181 Kari Kauppinen on sitten kiinni tuossa D-finaalipaikassa. Elikkä pikkuisen niin kuin ennustuksen mukaisesti ainakin tuo lähtösuora meni. Elikkä portaanpäätä tuossa veikkaa, eli ainakin veikkaus tällä hetkellä näyttää sitten olevan suhtkot oikeaan osunut. Ja mikä tässä on pullistellessa. Kun ensimmäistä kertaa ollaan kavelikaarteessa, portaanpää Sanna kaksikko, eli portaanpää menossa sijoituksen tämänhetkisen sijoituksen mukaan A-finaaliin. B-finaalipaikalle on sitten nousemassa tai B-finaalipaikkaa hallitsee tässä vaiheessa. Timo Sanna C-paikassa on kiinni 95 numerolla Tammi. Ja D-finaalipaikkaa havittelee itselleen, kun nousee tuohon hienosti kolmannelle tilalle. Ajaa todella nätisti tässä takaisin ykkölle, eikä Kari Kauppinen ole laskuneet. Ja kun se saari muista, niin jostain paperissa luki, että mies on aloittanut tänä vuonna vasta. Eli se alkaa niin kulkussa tuon kilpailemisensa, eli reilu kuukausi sitten. Ne laskettelee ihan niin kuin meikäläinen tuolla takavuosina. Mitä? Kuka uskalsi nauraa? Se on totta! Mulla on kotona Kovolan Sanomien syysylläksestä ainakin näin iso pytty, kun se nostetaan korkealle. Sitten pöydän päällä se on tämmönen. No on varmaa. Tee finaali oikein. Mokan tuon. En tiedä, toiset kuskit sanoo, että annettiin arvosta. Joka tapauksessa portaanpää Vesa on ensimmäinen gladiaattori, joka on sitten tuosta Vikingin palkintopolkkarista taistelemassa päälähdön puolella. Elikkä portaanpää ajaa itseensä A-finaaliin. Sitten B-finaaliin on vahvimmin menossa Timo Sanna, karkkilalaiskuljettaja, pakkasakku polkkarillaan. Ja mitä, eikö mitään, siinä nousee siellä Haminan kuljettaja, kun Sannalla on tyhjä takatemmeri. Elikkä Kauppinen B-hen. Ja sitten B-hen ajoi itseensä Sanna. Ja olis toi sitten, mikä toi? 213, eli Mikko Taponen ajoi itsensä sitten D-finaalin puolelle. On suhde. Ukkola, Lahtinen, Karnaattu, Hätä, Vuorinen, Mylläri. Hätä heilahtaa tällä hetkellä ja katsotaan sitten. Kyllä siinä pausut näyttää riittävän hätällä. Ei muuta kuin luukku kiinni. Ja ensimmäiseen kaarteeseen. Ja mitä siitä Mylläristä? Kuka se huusi, että Mylläri nostaa käsi ylös? Ei enää vilkutella, ollaan hyvin hiljaa. Joo. Kyllähän Mylläri ajaa, jos joku osaa tehdä sille auton. Niin, piste. 2-2-3. Elikkä Häsän Karppa on tosiaan ottanut kärkipaikan. Pertti Lahtinen menossa tämänhetkisen sijoituksen mukaan B-finaaliin. Karnaattu pitää hallussaan C-finaalipaikkaa. Ja Ukkola on tällä hetkellä neljäntenä. Tuo neljäs tila on tuomassa sitten kuskille tässä vaiheessa D-finaalipaikkaa. Joo, kyllä on ennustus, että menee tänne aika hyvin. En tiedä, että olisi varmaan pitänyt tehdä jonkinlaista muutakin peliä, kun kerrankin tuntuu olevan niin kuin säkä kohdallaan. Ensimmäinen kierros kirjataan Häsän Karpalle. Mutta B-finaalipaikkaa havittelee Karpalla tukavasti, eli kahdistelee tämä Lahtisen Perttiä kaiken aikaa hyvin täällä suunnissa. Ja eli tuo kärki kolmikko, edelleen Ukkola on myös kiinni finaalipaikassa, eli tuo sijoitus on neljäs. Ja tuo sija on tuomassa tietämässä sitten kuljettajalle paikkaa D-finaalissa, kun viimeistä kertaa laskeututaan. Minulla taitaa olla D-vikakin. Duoda.
Elikkä laskeudutaan. Onkohan sekään ihan oikeaa suomea, taitaa olla Savoa. Joka tapauksessa kamelin kaarteessa tässä vaiheessa tällä hetkellä ollaan. Ja hätälle kirjautetaan. Ja sitten vielä karnaastus pinnaa vuorisessa jotain D-finaalipaikkaa. Elikkä kanonin kaarre ja hätän karppa. Ja A-finaalipaikka, se on takaraha tässä vaiheessa. Elikkä hätä potkaisee kytkimellä vielä vauhtia A-finaaliin. B-finaaliin ajaa Lahtinen. D-finaaliin 28 numerolla Ukkola. Ja D-finaaliin numerolla 31 Markku Vuorinen. Ja se, kun ne siihen kokoneen pannaan käyntiin, niin muovipussin päähän ja katsovat sekuntikelloa, kuinka äkkiä tulee bussi täyteen, vaan pitääkö se pamahtaa. Mattila, joo, IP ottaa tämän homman tässä, niin tämä ei saa mihinkään, niin siellä menee ihmisen. Ja tällä hetkellä 107 katsomarilla kärkkäisen Antolakin on katsomassa. Ei tarvitse Antohan aapimerit, johon jäikö paha, vaikka Raunio vetää sitten tuolla saavilla ulkokautta. Ja kuka se veti patukkoon? 7-7. Matilainen, laulu laulettu. Toinen nippuun. Olkoon siellä ihan rauhassa. Katsotaan, onko JP sitten keulapaikalla. Eli kaksi edellistä vuotta JP Mattila on sitten hallinnut tätä syysylläystä. Ja ilmeisesti on ottamassa sitten ainakin päivän päälähtön paikkaa. Tämä odottava ääni johtuu siitä, että pyyhin enää samanaikaisesti. Elikkä kamelkaaren ohitat. Pikkusen rauhattomasti Mattilan auto sieltä tuli. Tuli kamelkaarteeseen, sitten ollaan asfalttiosuudella ja uskoisi, että homma niin kuin alkaa hoitua kanonin jälkeen. Edelleen Mäkelä kakkosena, Raunio kolmantena, Kärkkäinen neljäntenä. Joo. On puhuttu monen ihmisen ilmeistä aina silloin täällä, että kun menee hyvin, niin suu on 10 vaille 2. Ja Alma meni tuossa äsken, niin ihan selvästi suu oli 20 vaille 4. Ylälenkin puolella, eli viimeinen lenkki, viimeinen kierros on meneillään tässä kolmannessa semifinaalilähdössä. Kärki kolmikko on oikeastaan pikkusen paossa. Ja sitten Vainikalla tulee äkki pysäys. Mahto tehdä mukavaa. Oikein muistuttaa, kun tulee tommonen tökkäys. Eli kamelkaare, Mattila, Mäkelä, Raunio, Kärkkäinen. Tuossa on 4 kuljettajaa, joilla kaikilla on, tai joille kaikille tämänhetkinen sijoitus edellyttää sitten tuota jonkin asteesta finaalipaikkaa. Eli JP Mattila, erittäin kokenut kuljettaja, rauhallinen, tasainen, viilipyttymäinen mies, nuorumainen mies, sanotaan näin A-finaaliin, Mäkelä B-finaaliin, Raunio C-finaaliin ja D-finaaliin ajaa itsensä Hannu Kärkkäinen. Mä nyt en oikeastaan viitsi teidän iloa pilata kertomalla etukäteen. Kykkänen Jaatinen, Kykkänen Lindström Väisänen ja Kuronen. Mä tiedän kyllä, mutta en sano. Jaatinen ja tällä hetkellä sitten, nyt on muuten 4 autoa rinnan ja Väistö lähtee. Nyt on Väistö. Joo. Elikkä, jos olisin ääneen sanonut, niin vieläkin olta pelissä mukana. Mä annan teillekin mahdollisuuden. Elikkä Kaalikalle mannella tilalla ja kolmas tila tietää jälleen kermakuppia. Voi hyvänä aika, alkaa olla niinku vatsatossa täynnä. Jaatinen vetelee ulkokautta. Tulee sieltä pikkuisa nakkipannolla. Elikkä neljännellä tilalla siellähän on tottaa katsotaan 15. Oula Tyskänen RKR Oosterillaan. Ja Lindström hakee vaihteita ihan alussa tuossa kamelkaarteen jälkeen. Eli Kaalikalle maulattelee sitten kohti kanonia. 47 numeron ikkunassa se kertoo, että Kalle Lindström on tosiaan tuossa kärkipaikan. Jaatinen tekee se tanke tuolla keskialueella. Antero Väisänen parantelee asemiaan. Nousee siinä sitten kyttämällä rinnalle. Ja samaan tien kakkospaikalle. Ja kakkospaikka tietää sokeria, kaksi palaa. Ottaa sitten vielä yhden lisää, niin ei ota muuten millään. Kyllä Kaalikalle menee sen verran lujaa, että ei väitsi sinne enää kerkiä. Kaalikalle on tullut. Missä on Kalle? Tulee. Mä jaatte, että Kalle ja Väiski suosittelisin hieman rauhoittamaan, ettei tuu pyöreän pöydän keskusteluja. Lindström, Väisänen, edelleen sitten Oula Kykkänen on kolmantena ja toinen Kykkänen, eli Oula. On nää veljet koskenut monta kertaa. Ja sitten tässä vaiheessa Väisänen oli sille pikkuisen vetää leveäksi Kaalikallelle. Ollaan kirjaamassa paikkaa päälähden, eli A-finaalin puolella. Eli Lindström ajaa itsensä A-finaaliin. Ja kyllä siinä vaan ajaa komeasti Väisänen ajaa B-finaaliin, C-finaaliin. Sitten ajaa itsensä Kykkänen ja toinen Kykkänen C-finaalin puolelle.
Elikkä viimeinen lähtö. Hyvä. Kaikki valmista. Viimeinen semilähtö. Ja näin ollaan sitten liikkeellä. Ei kerkiä Urilajankaan tässä vaiheessa. Räikkönen ja Urila jää pahvistaan. Tuossa ei oteta. Nyt menee leveäksi oikein kunnolla. Ja saman tien kärjessä numerolla 20 Jari Räikkönen. Ja nyt meni ennustus. Eikä mennyt pieleen. Ensimmäisenä Urila, mutta väärästä päästä. 185 numerolla Markku Jalonen, Ylöjärvinen kuljettaja, pitää hallussaan sitten tuota kakkostilaa. Kun ollaan ensimmäistä kertaa jälleen tuolla meistä katsottuna näkymättömissä Anilan koskiset värit. Elikkä niitä puolustelee Jari Räikkönen numerolla 20. Painehuolto VV on tuo Jarin kalusto. Markku Jalonen edelleen kakkos. Näytä sitä numeroa, hei musta lippu jollekin, kun näytä numeroa nopeasti, mä kerkin kattoo. 128 takasi. Ja 116 on siinä molemmille sitten. 128 eli Urila ja Matikainen, ymmärsinkö oikein, eli molemmille tuli siinä sitten musta lippu, jaaha, näin olen sitten, eli Matikainen tulee ja Urila eli Kyttiset ovat sitten tuossa ratavarikolla ja muille kaikille onkin sitten finaalipaikat tulossa. Ja mä ennustan, että tuossa mustan lipun syynä on kyllä sitten tuossa ensimmäisessä kaarteessa toi oikaiseminen. Näin mä ainakin käsittäisin. Viimeistä kertaa laskeudutaan Teleringin puolelta. Ja tällä hetkellä viimeisiä finaalipaikkoja sitten tuonne koneelle kirjaillaan. Räikkösen Jarin kannalta Anilan Koski sitten näyttää hyvältä. Siinä mielessä ainakin toinen Anilan Koskinen kuljettaja on tulossa jo päälähdön. Eli A-finaalin puolelle hätään karppahan siellä on jo ennestään. Ja näyttää siltä, että Räikkösen Jari myös itsensä tuonne ajaa. Edelleen B-finaalipaikassa on vahvimmin kiinni Markku Jalonen, Ylöjärvinen kuljettaja. Eli Räikkönen A-finaaliin, Jalonen B-finaaliin. C-finaaliin ajaa itsensä Nuutinen ja C-finaalin puolelle järjestävän seuran kuljettaja. Eli Erik Villi Tihvola, Valkealan urheiluautoilijat ja Kymepa Fordi oli tuo hänen kalustonsa. Taisesti joko tuo Erikssonin puhe. Tässä taas 15. On painalta matkaa kärkipaikalla. Ja perässä on sitten Villi Tihvola. Samoin Anilan Koskistomereissä sitten 171 Karnaattu pitää alussaan tuota kolmatta tilaa, kun painettiin sitten Pimennon aika pahoissakin paikoissa. Joo. Elikkä Teleringi ohitettuna ja Kykkösen kannalta homma erittäin hyvin hansikkaassa, eli Oula siellä painaltelee sitten kamelkaarteeseen. Ja laski Jussi hei kierrosta samalla, se on semmonen mikä se tahtoo mennä aina niinku pieleen multa. Eli Kykkönen Pillitihvola tuo taskisto on tässä vaiheessa karanneena. Oikeastaan Karnaatto joutuu antamaan pikkuisen periksi. Sama on sitten Kärkkäisen Hannon auto. Ei oikein kierrä ilmeisesti, vaan onko näin, että Hannu ei ole vielä oikein lämmin. On vähän niinku viini, että lämpenee vaan edessään. Siinä näkyllä ollaan hoitusten kikkotasoinen, kun ensimmäinen kierros on täynnä. Ja kyllä tuo näyttää muotoutumaan Euromasteriin mentäessä kahden kaupaksi, korvapuustiksi, eli kattaa kuittauttaa sitten itselleen paikan yhtä pykälää ylöspäin ajettavaan lähtöön. Ja se lähtöhän tulee olemaan silloin ilman muuta sitten C-finaalilähtö. Puolitoista kierrosta menty ja edelleen tuo nippu on muuttumattomassa järjestyksessä. Kamelkaalteessa on tullut ulos. Nestemaakaasun puolella laskeudutaan tänne alalenkille Koski Kanania. Ja Karnaattu on karvan verran saavuttanut sitten kärkikaksikkoa, hakee ulkoa, jättää reijän Kärkkäiselle. Ja Kärkkäinen kyllä kuittaa tuon tilanteen, että Karnaattu joutuu antamaan periksi. Autotakin vaihtoa kappakaasua on vähän kiinni ja jossain rannuksessa on sitten pikkuisen sen mukaista. Villi Tihvola hiilottaa kaiken aikaa siinä sitten Kykkäsen Oulaa. No muistaakseni äkki pysäys, jos tuosta laidasta ei pääse. Siinä ei ollut äkki pysäyttä näköjään, eli muisti oli väärä. Kärkkäinen joutuu antamaan pinnan periksi, eli Karnaattu korjaa, parantelee jälleen asemien. Eikä näin, että kolmas täyttyy. Eli on alkamassa hetken kuluttua viimeinen kierros. Kykkänen, Villi Tihvola, Karnaattu, Kärkkäinen ja edelleen Taponen siinä sitten viidennellä tilalla. Eli ratkaisut jäävät sitten viimeisen kerran tulevaan. Ja eiköhän Villi Tihvola kyllä lailla. Ja pankkeja siinä pyöritellään. Noin. Vielä. Aha. Huomaatteko, häntä niin paljon kiinnostaa kanssakilpailijan ajosuoritus, ajattelin, että katon autosta ton lopun. Joo. Aika hienot olis kanken kuviot ja siinä varmaan tarvitaan sitten ihmemies Askola. Ja ulkoa hakee Karnaattu ratkaisua, tuo ei tule onnistumaan. Elikkä Pilli Tihvola rinnalle sitä korkeintaan päästään. Elikkä ratkaisu jää asfalttiosuudelle. Pilli Tihvola kyllä kyttää kaiken aikaa, kyttää Kykkäsen päänahkaa.
mutta Kykkänen ei ole antamassa tai ei varmasti anna periksi. Eli tässä vaiheessa viimeistä kertaa ollaan sitten tuossa Kanonin kaarteessa. Ja Kykkäselle tästä lähdöstä kirjataan paikka sitten tuonne seuraavaan, eli C-finaaliin. Puoli auton mittaan Pilli Sikkola joutuu antamaan 15. Joo, noin. Ja sitten Kykkäsen huoltojoukot, siellä te suoritatte nopeita, ripeitä huoltotoimenpiteitä. Yhtä ripeästi kaikki on niin kuin hansikkaassa. Eli seuraava lähtö ja sitten tehdään paperiin vähän uusia vekkejä. Ja vastaavasti liiga huipentuu. Isäntinä ovat muistaakseni Lempäälä lähtö, sen ihan väärin muista. Ja näin on kaikki valmista. C-finaali on liikkeellä 144 numerolla. Uutinen tuli hetken aikaa hyvin, mutta nippu on nyt erittäin tapainen. Sieltä pääsee kilotanna, mutta keskusta. Ja nyt tarjotaan raudiolle reikään. Aivan, aivan. Juuri näin. Niin, mä oon monta kertaa sanonut, että ensimmäiseen karteeseen mentäessä miksi ja minkä takia välttämättä kaikki kuljettajat eivät haki ajolinjan, kyttät pupasta ulos ja raunio kiihti vaan. Kiihti vaan, tässä mennään keudilla ja B-finaalipaikka häämöttää, mikäli neljä kierrosta suurin piirte tai kolme kierrosta ja rapiatilla samaan tahtiin edetään. Eli raunio, kanna. Ja Kykkäsen Uulampo tässä vaiheessa kolmantena, vastaavasti neljäntenä on Vuorisen Markku, viidentenä on Nuutinen. Yksi on joukosta poissa, Sven Duvaa vielä ei näy, eli 215 olla kymmenen on sitten. Jostain ihmeisyystä mä en kyllä huomannut koko auto, mutta kun on niin pieni ja maastonvärinen, niin pääsi jotenkin hämääntymään tuo tilanne. Ja Rämöhän laskee kierroksia, mutta voi suositella, että älä laske käsillä, koska on neljä menossa ja kädet on taskussa, tulee neljä vuotta. Teleringi odottaa ja edelleen Raunio on tuossa, mutta neljä autoa on aivan nipussa, eli Raunio on nyt edelleen vahvimmin kiinni. Tosin Sanna on tuossa aivan 3-4 metrin päässä, myöskään pyyhettä ei ole heittänyt kehää missään nimessä Kykkäsen Uula, eli hänellä on sanansa sanottavana, ei ole ulkona Vuorinenkaan eikä myöskään Nuutisen Janne. Eli kuka tahansa tuossa viisikosta voi vielä tosiaan nousta. Tosin Raunio peittelee tuolla etuvetoisella aika mukavasti, kun toinen kierros ilmeisesti täyttyy. Joo, eli puoli menty, puoli menemätti. Edelleen Sanna kakkosen, Kykkänen kolmasena, Vuorinen kolmasena, neljäntenä. Kykkänen tilaa pitää alussa. Tänne Nuutinen, kolmas kierros on alkaneena. Ja tosiaan ongelmia on erittäin paljon ongelmia. Käsitykseni mukaan sitten tässä lähdössä Kykkäsen Oulala vaan näin, että Oula vaan ajelee sitten ulkokautta. Sieltä ei tulla, ei tulla. Se on selviö. Ja sitten siihen nousee Kykkänen vielä taisteluihin mukaan. Ja nyt otetaan Rauniosta mittaa. Ja Raunio vetää ja kaatuu. Vetää pahalaisesti tuossa täydet voltit. Eli 5-8 numero tällä hetkellä on sitten nousemassa tuonne päälähdön puolelle. Ja onks näin, että Vuorinen siellä kumpi meni. Nyt mä en pysty sanomaan mitään. Oliko hei käsi ylös, oliko Vääksyn auto ennemmin? No, kenet mielestä oli Anilan Kosken auto ennemmin? Niin, molemmat voitti. Maalikamera. Eli ilmeisesti siellä näytti siltä, että enemmän. No joo, eli B-finaalien käskyvallan alaisuudessa tästä hetkestä ovat B-finalistit. Neljä kierrosta voittaja nousee ja Mäkelän on mustalla autolla, siitä on tulossa erittäin hyvin. Ja mitä väitti menee, väitti. Mattaraa. Tulossa on. Jipiin. Katsotaan, pitääkö mies sanansa. Tämähän onkin mukava juttu. Ei muuta, mutta mä tiedän, että Väiski on hirveen nuuka. Niin kumman hänet laskee Kallis Antero Väisänen, kotkalaiskuljettaja, on tällä hetkellä kärkipaikalla. Mäkelä seuraa. Kolmannella tilalla on Kari Kauppinen, haminalaiskuljettaja. Ja neljäs tila sitten on Ylöjärvinen Markku Jalonen, numero 185. Vuorinen on sitten siinä viidennellä tilalla. Ja tässä vaiheessa ensimmäinen kierros hetken kuluttua on täyttymässä. Elikkä se kirjattaneen sitten Väisäsen Anterolle, kun lähdetään toiselle kierrokselle. Mäkelä seuraa, samoin Kauppinen. Tuossa tuo kärki kolmikko. Eli koko nippuvuorisen auto saa vähän kipeetä, eli ilmeisesti sai tarpeekseen sitten tuosta C-finaalista menty tässä vaiheessa. Ja edelleen näyttää vähän siltä, että kolesteroliarvoni ovat kohoamassa. En tiedä sitten, eli Väisänen vastaan Mäkelä on kolmikko tai kaksikko ja kolmikossa mukana on sitten Kari Kauppinen, joka on pinnaamassa tuossa
kohtaa niin kuin pisteen kohdalla. Kaksi kierrosta on täynnä, etupyörään roikottaa Väiski tulee vilkaisee yli olan, missä on Mäkelä, 30 takana tulee Mäkelä, saman verran Neljäntenä Lahtinen ja Vuorisen Markku ajaa vitkeästi pikaa ulos ja tuossa vaiheessa kyllä jos Nikon olisi minun auto, niin saattaisinpa pistää pilkumaan. Päinvastoin lisääntys ei missään nimessä kuulu niin maan hiljaa, mutta nyt on Väiskillä paha paikka. On paha paikka. Mäkelä käy aivan tuossa takaluukussa kiinni ja tuli siinä ja siinä Mäkelän auto rupeaa heittämään suunua. Tulee takaluukun tuntumatta. Kauppisen auto on myös pystymässä, eli Kauppinen vetää. Se on kyllä rekkapankerilla, mutta Pekkinen loppunut taipaa ja yritti näistä Väiskistä vetää retkuun. Mutta ei oo Anto retkutettavissa. Ja A-finaalihan siitä mies itsensä ajaa. Ja minä kiitän kolesterolin pökäleestä. Sen jälkeen katsotaan sitten, ken tuossa tuo homman kotiin hoitaa. Näin on lähettäjän käsi koholla ja tämän tilanne on liikkeellä. Reikkönen lähtee erittäin hyvin tässä vaiheessa. Ja nyt tuo on tasainen. Todella pitää minä jostain makkaroista, mutta kalja on hirmumäärä, 240 pulloa. No, se siitä hätäs pintaa ensimmäisessä kaarteessa, kyllä hetken aikaa jo oikein sykähdyttiin. Eli Räikkönen, Väiski on kolmantena, Mattila on neljäntenä, viidentenä on sitten Kaalikalle. Ja hätää joutuu tosiaan antamaan perään periksi. Olipa Väiski, ei sieltä puolta, siitä välistä. Siitä. Nyt, ja nyt vähän näin, hyvä. Sitten portaan päälle, otan kiva. No joo, rauhoita vähän, kierroksia riittää. Elikkä portaan päälle kirjataan ensimmäinen ratakierros Väisänen kakkosena. J.P. Mattila kolmantena, Kaalikalle neljäntenä, Räikkönen viidentenä, Hansaan kuudentena. Tuossa järjestetään aloitettiin, että toinen ratakierros. Ja kyllä J.P. on ensimmäinen, ai rauhoita. No niin, J.P. meni sinne, ja nyt menee Kaalikallekin ja niin meni A.P. Tuo kärki, eli Mattila J.P. on aloittanut hillittämään takaa, ja kyllä Väiski sen verran nyt meni tikkurit sekati, eli Kaalikallekin on päässyt sitten ohittamaan. Onko sulla kierrokset selvillä? Mulla ne on ihan sekaisin, mä sanon mullekin. Yksi on ajettu, toinen on täyttymässä. Eli ihan mukavassa tilanteessa ollaan tässä vaiheessa. Elikkä, ota säkin tuosta makkaraa nyt tuo. Pikkarainen, ota yksi ja meläksä kaikkia mättä. Eli viimeinen kierros, kaksi menty, kaksi on menemästi. Portaan päässä Mattila, mikä Mattilan autossa on vikana? Joka tapauksessa Lindström on edelleen kolmantena ja viidentenä. Ja tyhjällä takarenkaalla siinä se yrittää taistella vielä Jari Räikkönen. Tai eturenkas. Ainakin yksi on ja yhdessä on henki pois. Taitaa olla kahdessakin, näyttää vähän siltä. Portaanpää kyllä kuittaa, ei auta mikään. JP ei ole pystynyt vastaamaan portaanpää vauhtiin, eli Vaakuna VV on sitten hetken kuluttua aloittamassa viimeistä pakollista vaadittavaa ratakierrosta. Ja tällä hetkellä tosiaan kärkipaikkaa, kuten alusta pitäen, on pitänyt alustaa vetää portaanpää numerolla 32. Edelleen JP Mattila on kakkosena. Mattilan autossa jotain kolmen viikon päästä kotiin ja tyydyllä matkaa 42 kilometriä. Elikkä viimeistä kierrosta aloittamassa hetken kuluttua numerolla 20 Jari Räikkönen. Joka tapauksessa Orivetinen kuljettaja, entinen Ylöjärvinen kuljettaja, vetää portaanpää on ottamassa mitä otettavissa on. Elikkä 13 Kouvolan sama tyydyllä värikuvan kanssa huomenna lehdessä aplodeja voittajalle. Eli portaanpää tämänvuotinen ykkönen. Kahden edellisen vuoden ykkönen ja tänä vuonna kakkonen, eli J.P. Mattila kolmanneksi sijoittu Kaalikalle. Neljänneksi Väisänen, viidenneksi Hätä. Tuossa tuo finaali ja kuudenneksi sitten Jari Räikkönen. No niin rakkaat ihmiset, tosiaan lämmin kiitos teille tästä päivästä. On todella ihana ollut työskennellä teidän autourheilun ylle. Ja ostotarjouksiahan otetaan vastaan sitten tuossa varikko. Katsomon luona siellä päässä on tuo puhelinkopin näköisiä pyttyjä kolme kappaletta. Elikkä sinne sitten ostotarjouksia tekemään. Ja omasta puolestani haluan myös kiittää teitä kaikkia. Elikkä nähdään ja kuullaan ja ainakin... Thank you.
Thank you.